Kiitos rakas kaikkivaltias Pyhä Jumala, että saamme tänään turvata kaikesta sydämestämme sinuun ja pyytää Herra Jeesus tässä tänä iltana vielä, Herra, sitä armoa, että saamme kuulla Herra sanaa sinun sydämeltäsi tälle joukolle. Herra, me kiitämme kaikista näistä todistuksista ja lauluista. Herra, kaikesta siitä, mitä sinun sanasi on tänään puhunut meille jo monella tavalla. Rakas Jeesus, kiitos, että sinä menit ristille. Kiitos, rakas Jeesus, että kalliin veresi vuodatit meidän syntisten tähden. Herra, tänäänkin me saamme tulla sinun kasvojesi eteen tässä paikassa. Herra, saamme olla viipyä sinun kasvojesi edessä. Rakas Jeesus, me palvomme sinua tänään. Me koroitamme sinun nimeäsi tänään. Rakas Jeesus, me tahdomme uppoutua sinun rakkauteesi yhä syvemmälle niihin rakkauden virtoihin, jotka vuotavat sinun verihaavojesi kautta tänäkin iltana. Tänäänkin sinä katsot meitä. Sinä katsot sieltä isän oikealta puolelta. Sinun silmäsi lävistävät meidät rakkaudellasi. Herra, sinä näet kaiken, mitä me täällä olemme tehneet ja ajatelleet. Herra, jokaisena päivänä sinä olet ollut meidän kanssamme, niin kuin olet luvannut. Herra rakas, kiitos, että pian tulet hakemaan meitä. Herra, valmista meitä. Herra, olemaan valmiina, kun se hetki koittaa. Herra, mikä päivä, yö, ilta, aamu, hetki se onkaan. Herra, valmista, että me olisimme kelvollisia tulemaan sinne hääaterialle yhdessä sinun kanssasi. Herra, vuodata sinä pyhän henkesi rakkaus, voima, kirkkaus yllemme tänä hetkenä tässä Iisalmen yläsalissa. Vuodata Herra henkesi voima, kirkkauden voima, pyhän hengen osallisuus meidän yllemme. Herra, laske sinä rakkauden kätesi meidän yllemme. Herra, että me saamme tuntea, maistaa, kuulla sinua tänään. Herra, ilman sinua me emme voi mitään tehdä. Ilman sinua me emme, Herra, jaksa päivääkään. Ilman sinua, Herra, me emme halua elää päivääkään, emme hetkeäkään. Herra, anna sinä meidän sydämemme tulla täyteen kaipuuta, täyteen rakkauden kaipuuta, Jeesus, sinua kohtaan, Herra. Sitä, Herra, rakkautta, joka vuotaa tänäänkin hetkenä sinun sydämeltäsi. Herra, anna sen täyttää meidät niin, että me saamme olla täynnä sinun rakkauttasi tämän pimeän maailman keskellä. Jeesus, rakas, näet meidän kylmät ja kovettuneet sydämet, mutta Herra, me tiedämme, että sinulla on valta murtaa kaikki esteet meidän elämässämme. Herra, että sinun voimasi, kirkkautesi, rakkautesi saa tulla lävitse. Herra, rakas, sinä näet, kuinka me tarvitsemme sinua, kuinka me kaipaamme sinua, mutta me emme aina osaa edes pyytää. Herra, anna toisten rukoilla toisten puolesta ja pyytää, jos me näemme, että toinen on niin kylmällä paikalla, on niin kauaksi mennyt, Herra, sinun luotasi. Herra, jos me olemme sellaisia, anna joidenkin rukoilla meidänkin puolestamme ja nähdä, Herra, kuinka sinä tahdot rakastaa, kuinka sinä tahdot tulla lähelle. Siunaa Jeesus rakas tänä iltana vielä. Siunaa vielä tänä iltana läsnäolosi väkevällä voimalla. Tänään tällä kirkkaudellasi, joka on tänään ollut meidän keskellämme, Herra. Herra, laske kirkkautesi meidän elämämme ylle, että ihmiset tässä maailmassa näkisivät, Herra, jotain sellaista, mitä he eivät tästä maailmasta löydä. Anna, Herra, sen rakkautesi tuoksun täyttää meidän elämämme. Herra, että meistä näkyy tuo Kristuksen tuoksu. Herra, anna armosi vielä. Murra, Herra, meidän astiamme. Anna, Herra, meille särkynyt ja murrettu henki ja sydän sinun edessäsi. Anna, Herra, tapahtua niin, että rakkaus saa voittaa. Rakkaus on ainoa, mikä tarvitaan. Se on ainoa, mikä riittää. Se on ainoa, mitä me kaipaamme tänäänkin. Puhu, Herra. Palvelijasi tahtoo kuulla, mitä sinä puhut tänä iltana, ja jakaa sen, mitä sinä haluat sydämeltä. Herra, sinä tunnet minutkin. Herra, sinä tiedät minunkin sydämeni. Mutta Herra, minä pyydän, että anna tämän astian tänään olla sinun käytössäsi, niin kuin sinä tahdot, ei niin kuin minä. Kaikki kunnia sinulle, Herra, tästä päivästä ja illasta ja tulevista hetkistä. Ja me kiitämme, Herra.
kaikessa sinua Jeesuksen nimessä. Amen. Minulla on aavistus vain, mitä minä puhun nyt, mutta haluan mennä sen mukaan. Psalmikirjoittaja kirjoittaa meille psalmissa 39. Psalmissa 39 ja viidennestä jakeesta eteenpäin muutama jae. Herra, opeta minua ajattelemaan loppuani, ja mikä minun päivieni mitta on, että ymmärtäisin, kuinka katoavainen minä olen. Katso kämmenen leveydeksi sinä teit minun päiväni, ja minun elämäni on sinun edessäsi niin kuin ei mitään. Vain tuulen henkäys ovat kaikki ihmiset, kuinka lujina seisokootkin. Varjona vain ihminen vaeltaa, turhaan vain he touhuavat, kokoavat, eivätkä tiedä, kuka ne saa. Psalmin kirjoittaja jatkaa psalmissa 90. Psalmissa 90. Kahdeksannesta jakeesta. 12 jakeeseen. Meidän pahat tekomme sinä asetat eteesi, salaiset syntimme kasvojesi valkeuteen. Niin kaikki meidän päivämme kuluvat sinun vihasi alla, vuotemme päättyvät meiltä kuin huokaus. Meidän elinpäivämme ovat 70 vuotta, taikka enintään 80 vuotta, ja parhaimmillaankin ne ovat vaiva ja turhuus, sillä ne kiitävät ohitse niin kuin me lentäisimme pois. Kuka ajattelee sinun vihasi ankaruutta, sinun kiivauttasi, niin että hän sinua pelkäisi? Opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että me saisimme viisaan sydämen. Tänään me saamme pyytää, että Herra, opeta meitä ajattelemaan päiviemme loppua. Mikä on päiviemme pituus? Kuinka katoavaisia me olemme tässä ajassa? Ja käyttäisimme tämän aikamme oikein. Jeesus tulee pian. Sana ilmoittaa meille, niin kuin hän ilmoitti opetuslapsillensa, valvokaa, sillä ette tiedä, minä hetkenä minä tulen. Me saamme ymmärtää sanasta asioita. Me voimme muodostaa niistä oppikysymyksiä. Itsekin olen kovasti kiivaillut sen asian puolesta menneinä vuosina, milloin Jeesus tulee ja milloin hän ei missään tapauksessa tule. Mutta silti kaikki tämä on turhaa, koska vain yksin Jumala tietää, milloin hän lähettää poikansa. Ja kaiken tärkeintä on se, että me olemme joka hetki valmiina. Jos ei meidän Herramme Jeesus tule tänään meille kaikille, että me pääsemme tästä lähtemään. Se voi tapahtua huomenna, yli huomenna, vuosien päästä, kymmenien vuosien päästä. Kuka tietää? Jumala yksin. Mutta se voi tapahtua meille itse kullekin, että meidän aikamme loppuu. Silloin meidän kohdallamme, jokaisen kohdalla, on käynyt niin, että Herramme on tullut. Tämä tuossa matkalla autossa, kun ajelin, laskettiin tuulahduksena minun sydämelleni. Sydämeni oli täynnä Jumalan sanaa, kun olin valmistunut tuohon aikaisempaan raamattutuntiin, mutta iltaa kohden ei minulla ollut mitään ajatustakaan, mitä puhuisin, ja huokailin tuossa matkalla, että Herra, mikähän on se sana, mitä tänä iltana voin sitten julistaa. Ja nämä asiat jotenkin laskettiin minulle, että käyttäisimme
aikamme oikein. Siellä Uuden liiton puolella, muistaakseni, onko Paavali vai kuka sanoo jotenkin siihen tapaan, että katsokaa tarkoin, kuinka vaellatte, katsokaa, kuinka käytätte aikanne, sillä aika on paha. Ja jos silloin jo aika oli paha, kuinka paljon pahempi on aikamme tänään. Herra kutsuu meitä tänään lopun aikana, viimeisinä päivinä, lähemmäksi häntä. Lähemmäksi ja lähemmäksi häntä, joka yksin voi meidät pelastaa. Häntä, joka yksin voi meidät pelastaa itseltämme tältä maailmalta, synnin himoilta, kaikelta turmelukselta, vihollisen juonilta. Ja saattaa meidät perille, isän kotiin. Ja kun me tulemme häntä lähelle, kun me lähestymme häntä, hän on luvannut sanassansa, että hän lähestyy meitä. Mutta näet sanan kautta aina tämän asian juuri näin päin. Hän odottaa, että me alkaisimme lähestyä häntä. Ja me lähestymme häntä vain ja ainoastaan sen tähden, koska Jeesus kuoli meidän puolestamme ja me saamme tulla armosta käsin hänen tykönsä. Ilman ansioita, ilman mitään parantelua, ainoa mikä tulee tehdä on laittaa pois kaikki sellainen, mitä hän osoittaa meidän sydämessä. Kuinka sinä, rakas ystävä, käytät aikasi? Kuinka tänä iltana, kun sinä menet kotiin, olet käyttänyt aikasi? Kun sinä menet ja laitat silmäsi kiinni, oletko todella miettinyt, että aukeavatko ne huomenna vielä? Aika ajoin Herra pysäyttää ainakin minut ajattelemaan, että tämä hetki voi olla viimeinen hetki. Vaikka pidän, että itse olen hyvin nuori iältäni vielä ja luonnollisesti katsottuna tuon sanankin perusteella, että 70, korkeintaan 80 vuotta ovat elinpäivämme, että se on vielä kaukana horisontissa minun kohdallani. Mutta silti olen herkällä tunnolla Jumalan edessä oppinut tänä aikana, kun olen uskossa saanut olla, että tätä elämää ei voi pitää itsestään selvänä. Ei voi pitää itsestään selvänä, rakas ystävä, sitä, että minä porskuttelen 70-kymppiseksi tai 80-kymppiseksi tai jopa siitä eteenpäin. Hetkemme ovat Herran kädessä ja meidän tulisi elää jokainen päivä tietoisena siitä, että se voi olla viimeinen päivämme. Kun lähden kotoa matkoille, joka viikko lähes tulkoon voi sanoa, ympäri vuoden, joitakin viikkoja vuodessa olen kotona ja lepään ja olen perheeni kanssa, vaimoni kanssa, lapset ovat aikuisia ja toisella tyttärellämme on perhe itsellä ja itse olen saanut tulla kaksinkertaiseksi papaksi jo ja toisella lapsellamme pojalla ei ole perhettä vielä, mutta me elämme vaimon kanssa kotosalla ja siten on Herra siunannut ja johtanut niissä asioissa, että ei ole sitä perhettä ja jälkikasvua enää kotona hoidettavana, huolehdittavana sillä tavalla. Totta kai lapset ovat aina sydämellä ja rukouksissa ja yhteyksissä, mutta kun kotona lähden, lähestulkoon aina sanon vaimolle, että jos Jumala tahtoo ja elämme, niin näemme täällä. Mutta jos emme näe, niin tavataan sitten taivaassa. Nähdään sitten perillä. Ja se ei ole mikään sellainen, mistä saisi muodostua myöskään semmoista sanontaa tai että se heitetään tästä näin. Vaan että olen halunnut valmistaa omaa sydäntäni, Herra on sen tehnyt. Ja olen halunnut valmistaa vaimoni sydäntä tämän kautta, mitä Herra on vaikuttanut, että me ymmärtäisimme sen todellisuuden, sen mahdollisuuden,
että se on Jumalan kädessä tämä meidän elämämme ja se voi päättyä koska vain. Tänäänkin kun saarnaan täällä, aina kun me teemme palvelutyötä tai mitä tahansa me teemme, aina tulisi miettiä sitä, että tämä voi olla viimeinen hetki, kun me näemme toisemme. Jätänkö minä silloin taakseni sellaisen kuvan, joka on kirkastanut Kristusta? Jätänkö minä perheelleni, ystävilleni, sukulaisilleni, kaikille niitä, joita olen tavannut, sellaisen kuvan, että he saavat muistella aidosti ja oikeasti rakkaudella, eikä mitään ole jäänyt sydämelle. Ei ole mitään jäänyt sellaista, jota pitäisi katua. Niin monta kertaa, ystävät, läheiset, kun lähtevät, voi käydä niin, että suru ja tuska on sen takia niin suuri läheisillä ja omaisilla, koska jäi jotain kesken. Jäi jotain sellaista, mikä olisi pitänyt vielä sanoa, mitä olisi vielä pitänyt tehdä, mitä olisi vielä pitänyt kokea. Jotain sellaista saattoi jäädä, joka painaa sydäntä vuosien tai vuosikymmenien ajan, jopa hamaan hautaan asti. Meidän tulisi muistaa, että se mitä on tapahtunut, se mitä päivässä me teemme ja elämme, mikä tänäänkin on, kaikki se kuluu, eikä sitä koskaan saa takaisin. Vain tuulahdus, niin meitä ei enää ole. Yksi Jumalan henkäys, kun hän pyyhkäisee meidän ylitsemme, meitä ei enää ole. Kuinka me ystävät käytämme aikamme, kun me elämme täällä, kun me elämme kodin keskellä, perheen keskellä, kun me elämme työssä, työkavereiden kanssa, kun me elämme seurakunnassa, kun me elämme pyhien yhteydessä. Sen ajan ylittäessämme me emme enää voi muuttaa mitään. Voitko sinä katsoa taaksesi tänä päivänä, rakas ystävä? Voitko sinä hyvällä omalla tunnolla katsoa taaksesi ja sanoa, Herra, minä olen valmis lähtemään nyt. Minä olen tänä iltana, kun ummistan silmäni, olen puhdas sydämeltäni. Olen tietoinen, että kaikki mennyt kelpaa tarkastelusi. Kaikki ihmiset, joita minä olen kohdannut, kaikki ne ystävät ja jopa vihamiehet, jotka olen kohdannut, kaikki kestää sinun kasvojesi tarkastelun, rakas mestari. Se pistää meidät aralle tunnolle, eikö vaan? Se pistää meidät sellaiselle paikalle, pyhälle paikalle, tänäkin iltana. Että mä uskon, että aika harva meistä voi sanoa, Jeesus, tule, hae minut kotiin. Aika harva tänäkin iltana kuulijoista, meistä kaikista, voi sanoa, Herra, hae minut kotiin. Mutta tulisi olla niin, että me kaikki voisimme sanoa näin. Se on se tie, mitä Jeesus viitoitti meille, tuo rakkauden valtatie. Rakkauden tie, jossa ei jää asioita hoitamatta. Rakkauden valtatie, jossa kaikki asiat hoidetaan siinä järjestyksessä, kun ne tulevat eteen hoidettavaksi. Eikä niitä piiloteta, eikä niitä peitellä. Jumala on valkeus ja hänessä ei ole mitään pimeyttä. Jumala on valkeus ja hänessä ei ole mitään pimeyttä. Ja hän pyytää, että mekin vaeltaisimme valkeudessa. Ja valkeudessa vaeltaminen tarkoittaa, että me rakastamme lähimmäistämme.
Me rakastamme jokaista lähimmäistämme, joka meidän elämämme tielle on koskaan tullut ja on tuleva. Se tuntuu kovalta haasteelta, eikö totta? Se tuntuu, että eihän Jumala voi näin odottaa meiltä, mutta kylläpä se vain sanassa on. Ja sen tähden, mitä se vaatii meiltä? Se vaatii joka päiväistä nöyrtymistä. Se vaatii joka päivä nöyrtyä Jumalan väkevän käden alla. Hän on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ja niin kuin sinä ja minä tiedämme, että niin monta kertaa meidän ylpeytemme on se suurin este. Se meidän taipumattomuutemme on se suurin este. Me joskus sanomme, että on niin pahoja tapauksia, on tullut elämässämme niin pahoja loukkauksia, niin pahoja sanomisia ja tekemisiä, panettelua ja valehtelua, kaikkia sellaista, että ei kukaan voi tällaista antaa edes anteeksi. Mikä silloin puhuu? Meidän ylpeytemme puhuu silloin. Ja meillä ei ole Jumalan rakkautta itsessämme, joka voisi todistaa, mitä rakkaus tekisi. Jeesus Kristus, sinun ja minun vapahtaja, kallis vapahtajamme, hän kuoli kenen tähden? Kaikkien tähden, jotka tekivät syntiä. Hän meni ristille pahain tekijöiden tähden, sinun ja minun tähden. Hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden. Hän on runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Sinun ja minun kaikki synnit annettiin hänen päällensä. Sinun ja minun kaikki pahat tekomme ja rikkomuksemme haavoittivat häntä, runtelivat häntä. Ja Jeesus koskaan ansainnut sitä, että hänet ristiinnaulittiin. Jeesus rakasti meitä niin paljon, että hän antoi oman henkensä, kuoli itsellensä, vaikka hän oli täydellinen, synnitön ihminen ja Jumala. Hän näytti meille tien, veljet ja sisaret. Mitä on ne elämämme tärkeät asiat? Mistä muodostuu sinun elämäsi päivät arjessa, kun vaellat? Miten käytät aikasi, se on tärkeä kysymys tänä päivänä. Olen lukenut tämmöisen kertomuksen joskus, ja sinäkin olet varmaan tämän lukenut tai kuullut, mutta haluan sen sinulle nyt jakaa. Tässä on sellainen elämän viisaus ja opetus, joka sydämelleni laskettiin. Tässä on kysymys tapauksesta, jossa puhutaan elämämme suurista kivistä. Elämämme suuret kivet on tämän otsikko. Kuinka moni on kuullut tämmöisen kertomuksen elämämme suurista kivistä? Muistatko? Et yhtäkkiä, mutta se voi muistua mieleen, että kun luen tätä. Mutta kuuntelepa tämmöinen kertomus. Eränä päivänä erästä iäkästä professoria pyydettiin, että hän pitäisi luennon tehokkaasta ajankäytöstä noin 15 hengen ryhmälle. Meitä on nyt täällä paljon enemmän. Ryhmä koostui suurten yritysten johtajista. Tämä luento oli vain yksi osa päivän tiivistä ohjelmaa, ja professorilla oli vain tunti käytettävänään. Seisoessaan tuon eliittiryhmän edessä professori tarkasteli jokaista osanottajaa ja sanoi, teemme pienen testin. Hän otti pöydän alta hyvin suuren lasipurkin, jonka asetti eteensä pöydälle. Sitten hän kaivoi esiin tusinan verran tennispallon kokoisia kiviä, jotka hän laittoi purkkiin yksitellen. Kun purkki oli täynnä, eikä sinne olisi voinut lisätä enää yhtään kiveä, professori katsoi kuulijoitaan ja kysyi,
onko purkki nyt täynnä? Ryhmä vastasi melkein yhteen ääneen, kyllä. Odotettua muutaman sekunnin professori kysyi, oletteko varmoja? Jonka sanottuaan hän kumartui uudestaan nostaakseen pöydän alta pienemmän purkin, joka oli täynnä soraa. Hän kaatoi soran varovasti kivien päälle, ravistellen hiukan suurta purkkia, jolloin sora valui kivien lomiin aina purkin pohjalle asti. Sitten professori kysyi jälleen, onko purkki nyt täynnä? Hänen älykkäät kuuntelijansa alkoivat jo ymmärtää leikin juonen. Yksi heistä vastasi, luultavastikaan ei. Hyvä, sanoi professori kumartuen nostamaan pöydän alta pienen rasian täynnä hiekkaa. Hän kaatoi hiekan suureen purkkiin, jolloin hiekka valui suurempien kivien ja soran jättämiin rakosiin. Taas kerran hän kysyi, onko purkki nyt täynnä? Tällä kertaa kuuntelijakunta vastasi epäröimättä, ei. Hienoa, sanoi professori. Ja kuten kaikki osasivat jo odottaa, professori otti kannullisen vettä, jolla hän täytti suuren purkin ääriään myöten. Sitten hän katsoi kuulijaryhmää ja sanoi, mikä on totuus, jonka tämä testi meille opettaa? Kaikista rohkein kuulijoista vastasi, no sehän osoittaa meille, miten silloinkin, kun kalenterimme on täpösen täynnä, voimme aina lisätä sinne vielä yhden tapaamisen tai kokouksen. Ei, sanoi professori. Se ei ole vastaus, jota etsin. Totuus, jonka opimme, on seuraava. Jos emme laita ensin suuria kiviä purkkiin, emme saa niitä kaikkia sinne enää lainkaan. Salissa vallitsi täydellinen hiljaisuus, kaikkien miettiessä asiaa. Ja professori jatkoi, mitkä ovat näitä suuria kiviä teidän elämässänne? Onko niitä terveys? Perhe, ystävät, unelmien toteuttaminen, se, että saa tehdä mitä, mistä pitää, opiskelu, rentoutuminen vai jokin ihan muu. Ja näin kristittynä minä lisään, vai Jumalan tahdon tekeminen. Täytyy vain muistaa laittaa nämä isot kivet ensimmäisenä elämänsä purkkiin. Muuten saatamme epäonnistua kaikessa. Jos laitamme tärkeysjärjestyksessä ensimmäisiksi toisarvoiset pikkuasiat, soran ja hiekan, täytämme elämämme pelkillä sivuseikoilla, eikä meille jää enää aikaa todella tärkeille asioille. Älkää siis unohtako kysyä itseltänne aina silloin tällöin, mitkä ovat teidän elämänne suuret kivet. Ja laittakaa ne sitten ensimmäisenä purkkiin. Professori heilautti hymyilleen kättään ja poistui paikalta. Tämä on valtava opetus meille tänä päivänä, eikö vaan? Mä koen, että meidän kristittyjen täytyisi tarkastella tänä päivänä erityisen huolella, mitä me olemme laittaneet elämämme purkkiin? Millä me olemme täyttäneet tämän elämämme astian? Mitkä ovat niitä kiviä, suuria kiviä, joiden meidän tulisi ensimmäisenä laittaa tuohon purkkiin, tuohon astiaan, että me saisimme ne mahtumaan sinne? Vai olemmeko me täyttäneet elämämme astian
kaikella muulla, mikä ei ole niin tärkeää ja oleellista. Mieti, mikä on elämässäsi tärkeintä. Mikä on kaikkein tärkeintä sinun elämässäsi tänään? Sen täytyy olla Jeesus. Tärkeimmän asian sinun elämässäsi. Jeesus vain. Hän on tuo kivi, jonka sinun täytyy ehdottomasti laittaa sinun astiaasi ensimmäiselle sijalle. Kaikki muut tulevat sen jälkeen, mutta sen jälkeen täytyy tulla sinun rakkaimpasi, sinun perheesi, sinun omaisesi ja sen jälkeen muut asiat. Mutta kuinka sinä käytät aikasi? Onko se vain tämän maailman asioita? Onko astiasi täynnä kaikkea sitä kiirettä, mikä tänä päivänä on? Onko sinun sydämesi astia täynnä kaikkea sitä, mitä tämä maailma tarjoaa? Herra kutsuu meitä puhdistautumaan ja pyhittäytymään. Luukkaan evankeliumissa on kertomus 12. luvussa. Luukkaan evankeliumin 12. luvussa, 15 jakeista alkaen. Luukas 12 ja 15 jakeista eteenpäin. Jumalan sana sanoo näin. Jeesus puhuu tässä. Ja hän sanoi heille, katsokaa eteenne ja kavahtakaa kaikkia ahneutta, sillä ei ihmisen elämä riipu hänen omaisuudestaan, vaikka sitä ylenpalttisesti olisi. Ja hän puhui heille vertauksen sanoen, rikkaan miehen maa kasvoi hyvin. Niin hän mietti mielessään ja sanoi, mitä minä teen, kun ei minulla ole, mihin viljani kokoaisin. Ja hän sanoi, tämän minä teen. Minä revin maahan aittani ja rakennan suuremmat ja kokoan niihin kaiken eloni ja hyvyyteni. Ja sanon sielulleni, sielu, sinulla on paljon hyvää tallessa moneksi vuodeksi. Nauti lepoa, syö, juo ja iloitse. Mutta Jumala sanoi hänelle, sinä mieletön, tänä yönä sinun sielusi vaaditaan sinulta pois. Kenelle sitten joutuu se, minkä sinä olet hankkinut? Näin käy sen, joka kokoaa aarteita itselleen, mutta jolla ei ole rikkautta Jumalan tykönä. Tänään Jeesus sanoo meille jokaiselle, oletpa sinä maallisesti mitattuna rikas, keskiverto tai köyhä, sinun sydämesi ja minun saattaa kuitenkin olla ahne. Saattaa kuitenkin olla, että me keräämme jotain tänne maan päälle. Turvaamme täällä maan päällä elämäämme keräämällä ja varautumalla tuleviin päiviin. Sen sijaan, ystävät, että meidän tulisi laittaa koko sydämemme luottamus yksin ja ainoastaan Jumalaan. Täydellisesti vain luottaa Jumalaan, omistamatta yhtään mitään. Paavalikin sanoi, että hän on rikas, omistamatta mitään. Hän oli tullut köyhäksi itsessään, mutta hän silti omisti kaiken, koska hän omisti Kristuksen. Se on meidänkin tiemme pää, että me tässä ajassa vaeltaessa me pääsisimme siihen tilanteeseen ja pisteeseen, että enää meidän elämässämme ei olisi mitään muuta rikkautta kuin yksin ainoastaan Jeesus Kristus. Jumala tulee järkyttämään kaikkia, mikä voi järkkyä. Me olemme nähneet kaiken tässä ympärillä. Ja minä en ole mikään tuomiopäivän profeetta, eikä tarvitse olla, kun kirjoitukset selvästi näyttää todeksi sen, että kaikki nämä maailmalliset rakenteet ja rikkaudet, ne tullaan järisyttämään ja repimään maan tasalle, ennen kuin Jeesus tulee. Se on käynnissä.
ja tulee käymään, että Jumala järkyttää tätä Suomen maata vielä niin voimallisesti, että nämä kaikki, mitä on ollut nämä menetykset tähän mennessä taloudellisesti täällä maassa, ne ovat vain pieni pisara meressä. Näin minä uskon. Ja hän valmistaa tänä päivänä seurakuntaansa. Hän valmistaa yksilöuskovia ja valmistanut vuosien ajan riisumalla meitä. Laittamalla meidän sydämemme asiat oikeaan järjestykseen. Ja jos sinun asiasi ei ole, ystävä, vielä järjestyksessä, oikealla paikalla ei ole oikeat kivet, niin Herra puhuu tänä iltana sinulle, ystävä, että on aika laittaa asiat järjestykseen. On aika laittaa Jeesus oikealle paikalle sinun elämässäsi, ja hänen edellä tai rinnalla ei saa olla ketään eikä mitään. Ei muuta, vain Jeesus. Ja hän totisesti on kaikki, mitä me tarvitsemme. Tämä ihminen talletti aarteita maan päälle, mutta Jumala sanoi hänelle, sinä mieletön, tänä yönä sinun sielusi vaaditaan sinulta pois. Kenelle sitten joutuu se, minkä sinä olet hankkinut? Ja tämän jälkeen Jeesus puhui opetuslapsillensa, niin kuin hän puhuu meille tänä päivänä, että älkää murehtiko hengestänne tai siitä, mitä syötte tai mitä puette päällenne. Tämä on yksi sellainen asia, joka niin monta kertaa meidän pyhien sydämet murehduttaa ja raskauttaa meidän mielemme. Mutta Jumala, joka on meidän isämme ja me olemme hänen lapsiansa, hän on luvannut rakastaa meitä ja hän rakastaa meitä ja hän on luvannut pitää huolen. Hän on antanut sanansa lupauksen siitä, että hän ei koskaan tule jättämään meitä pulaan, kun me luotamme häneen. Ja hän aina ruokkii lapsensa, hän aina vaatettaa lapsensa. Ja sen tähden hän sanoo meille, etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki tämä ohessa annetaan teille. Uskotko sinä, että nämä sanat ovat todet? Jos sinä uskot, niin ala elämään sen mukaisesti, että Jumala pääsee toimimaan sinunkin elämässäsi. Että hänen lupauksensa saavat täyttyä sinun elämässäsi. Jumala murehtii, kun me lapset emme usko isää. Sinä ja minäkin olemme vanhempia, monet meistä. Mekin murehdimme aina silloin, jos lapset eivät usko. Että me sanomme asioita sen takia, että ne ovat heidän parhaaksi. Me sanomme rakkaudesta heille ne asiat, vaikka ne saattavat kuulostaa siltä joskus, että nämä ovat jotain sellaista ahdasta, että ei näin saa tehdä tai ei noin saa mennä, ei tulla silloin ja tällöin. Vaan se on suojelusta ja varjelusta ja huolenpitoa. Niin Jumalakin puhuu tänä päivänä meille, lakkaa jo murehtimasta, lakkaa jo huolehtimasta. Anna hänen tehdä tehtävänsä, anna isän olla isä ja ole sinä lapsi lapsi. Et sinä enää tarvitse olla isä ja äiti, vaan sinä ja minä saamme olla lapsia, Jumalan lapsia. Anna isän huolehtia, koska se on hänen tehtävänsä. Anna isän rakastaa lastansa, koska se on hänen kaikista tärkein halunsa rakastaa lastansa. Mutta jos meidän elämämme on täytetty muilla pienillä kivillä tai soralla tai hiekalla tai vedellä, mihinkä Jeesus on silloin mahtunut? Mihin Jeesus on silloin mahtunut meidän astiassamme? Tänään Herra kutsuu sinua asettamaan asiat oikeaan järjestykseen. Tänään voi olla, että me tapaamme viimeisen kerran. Tänään voi olla, että me kuulemme toisiamme viimeisen kerran. Jumala sen tietää. Hän laski minun sydämelle erityisen raskaan murheen. Ja kehoitan nyt sinua, ystävä, minä en tiedä, oletko sinä täällä paikalla oleva istuva, vai kuunteletko sinä tätä sanomaa joskus myöhemmin? Mutta tämä sana tulee Herralta sinulle, rakas ystävä. Sinä olet kauan väistellyt ja kiertänyt kehää.
Katso, minä näen sinun tänään juoksevan pakoon, mutta minä kutsun sinua laittamaan asiasi järjestykseen Herran kanssa. Hänen, joka on sinut varjeleva. Hän kutsuu sinua, ystävän. Tänään laita asiat kuntoon. Lähimmäistesi kanssa. Sukusi kanssa. Kaikkien kanssa. Tänään. Tänään laita kaikki kuntoon. Sillä et tiedä, millä hetkellä minä tulen sinun päällesi, ellei tee parannusta. Herra haluaa kutsua meitä asettamaan elämämme järjestykseen. Ja hän on valmis auttamaan siinä kaikkia. Hän auttaa meitä kaikessa. Älä pelkää. Herra on tulossa. Herra on tulossa hakemaan omansa. Jeesus, murra meidän sydämemme. Jeesus, rakas, mä pyydän sitä, että sä murrat meidän kovat sydämemme kuoret. Herra, anna meidän tuntea sinun tahtosi meidän elämässämme. Herra, opeta meille tuntemaan päiviemme lyhyydet. Hetkemme, jotka saattavat olla koska tahansa meidän viimeisiä. Auta meitä löytämään, Herra, vaelluksesi tie, jossa me voimme elää parannuksessa. Auta, Herra, meitä löytämään tuo sinun mieleisesi sydän, joka rakastaa ja antaa anteeksi. Tietoisena siitä, että kun aikamme päättyy, ei ole enää mitään tehtävissä. Anna meidän joka päivä nähdä meidän rakkaamme, ystävämme, jopa vihamiehemme, niillä silmillä, jotka sinä haluat antaa meille. Anna meidän ne silmät, jotka näkevät lähimmäisemme oikein. Anna meille sinun sydämesi tunto, rakkautesi, että me voimme välttää kaiken pahan. Jeesus, pyhitä meidät. Vie, Herra, meitä lähemmäksi sinun tuntemisessasi. Anna meidän katseemme kiinnittyä yksin sinun, rakas Jeesus, eikä niihin, mitä maailma tekee tai maailma tarjoaa, eikä siihen, mitä tämä vihollinenkin meille tarjoaa. Jeesus, yksin sinä. Sinä riität kaikkeen. Mä rukoilen, Herra, että täytät näiden rakkaiden kuulijoiden sydämen niin valtavalla palolla, sellaisella tulella, että, Herra, he tekevät kaikkensa, että löytäisivät sinun kasvosi. Herra, anna, Herra, taipua meidän ylpeä henkemme. Anna meidän nöyrtyä, Herra, sinun väkevän kätesi alla. Taivuta, Herra, meitä. Lyö maahan korskea ylpeä henkemme, Jeesus, että sinun rakkautesi voisi täyttää. Murra, Herra, särje, Herra. Tee, Herra, meistä
niitä astioita, jotka ovat kelvollisia jalompaan tehtävääsi. Tee, Herra, tästä savesta uutta. Muovaa, Herra, uutta. Tee, Herra, meidän savimajoistamme sitä, mitä sinä tahdot. Että, Herra, sinun kirkkautesi voisi laskeutua meidän astioidemme kautta tämän kansan keskelle. Herra, että tämä astia ei enää olisi entisensä. Jeesus, me kaikki olemme sinun silmiesi edessä kuin tomua. Vain pieni puhallus ja kaikki on poissa. Herra, anna meidän tulla aralla tunnolla tänäänkin sinun eteesi. Ja koen voimakkaasti. Tämä, Herra, joku on todella suuressa puhuttelussasi. Joku on todella sinun puhuttelussasi tänä iltana. Ja minun oikein peljättää, Herra, sinun edessäsi edes sanoa ja ajatella, että tämän ystävän päivät ovat aivan päättymäisillään. Aivan päättymäisillään on ystävä sinun päiväsi. Tee kiiruusti kaikkesi. Sovittele kaikki asiat. Ja Jumala armahtaa sinua. Isä, me laskemme päämme alas. Isä, me kunnioitamme sinua ja toisiamme tänään, tässä ja nyt. Herra, sinä puhut meidän sydämellemme. Anna, Herra, sinun sanasi tutkia meitä. Kiitos, Jeesus. Anna pyhyytesi koskettaa meitä, että me vavisemme sinun edessäsi. Herra, sinä rakastat niin paljon, että sinä olet valmis tuomaan pyhyytesi lähellemme. Ystävä rakas, nyt sinä olet Jumalan edessä ja kysyn sinulta, oletko sinä tässä paikalla tai siellä kuuntelemassa. Tämä sana on koskettanut sinua. Ja sinä tiedät, että sinun astiassasi eivät ole kivet oikeassa järjestyksessä. Sinä tiedät tänä iltana, kuin kaksiteräinen miekka on tullut ja iskenyt sinun sielusi ytimeen. Tiedät, että sinulla on parannuksen tekeminen. Jeesus ei ole ollut sinun elämäsi ykkösasiana. Jeesus ei ole ollut sinun rakkautesi ensisijainen kohde. Rakkaimpasi tässä ajassa eivät ole olleet oikealla paikalla. Tänään, Herra, kysyy sinulta vain, tahdotko sinä järjestää asiasi kuntoon? Tahdotko sinä katua hänen edessä sitä vaellusta? Haluatko sinä pyytää, anna anteeksi? Ja nyt kun me olemme kaikki silmät kiinni, kunnioitamme toisiamme. Pyydän vain, ystävä, laita silmät kiinni nyt. Jokainen. Jumalan pyhyys on täällä. Kiitos sinulle. Jos sinä koet, että Jumala on puhunut sinulle, hän ei tänään sinua tuomitse eikä lyö, mutta hän armossansa kutsuu sinua parannukseen. Jos tunnet, että synti syyttää, niin nosta käsi ja pyydä anteeksi nyt. Kiitos, Jeesus. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Kiitos, Jeesus. Siuna, kiitos, Jeesus. Sinä näet jokaisen käden. Kiitos, Jeesus. Sinä näet, kuinka Herra, sinun sanasi. Kiitos, Jeesus. Siunaa, Herra, sinun sanasi on, Herra, tänä päivänä lävistänyt meidät. Siunaa, Herra, jokaista. Kosketa, Herra, jokaista. Voit laskea kätesi alas. Herra on nähnyt tämän ja tietää, mitä sinä sydämessäsi olet tänään tunnustanut. Jeesus rakas, kiitos, että sinä kuolit meidän syntisten edestä. Kiitos rakas Jeesus, että sinä vuodatit kalliin veresi meidän edestämme. Kiitos rakas Jeesus, että meillä on tänään rohkea pääsy isän kaikkein pyhimpään. Ilman pelkoa, ilman arkuutta. Kiitos rakas Jeesus, saan sen oikeuden käyttää tänään tässä ja nyt Jumalan palvelijana ja julistaa
sinulle, ystävä, joka tunnustit syntisi ja tahdot ne hylätä, pyysit anteeksi ja haluat järjestää asiasi uudella tavalla, Jeesus ensimmäiselle sijalle ja kaikki rakkaimpasi toiselle sijalle ja muut asiat sen jälkeen. Julistan sinulle Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Sinun syntisi on anteeksi annetut ja vapautan sinut Jeesuksen nimessä ja veressä. Ole vapaa synneistäsi ja mene, älä tästä edes enää syntiä tee, sanoo Herra sinulle sanansa kautta. Mene ja sovi kaikki asiat niiden ihmisten kanssa, joita Herra sinun sydämellesi on nostanut. Mene erityisesti sinä, ystävä, jolle Herra tänään puhui niin selkeällä äänellä, että sinä et voi paeta enää. Nosta katseesi vain ylös ja kiitä Herraa. Ja me ylistämme vielä tässä Herraa ja palvomme häntä ja kiitämme, että Herra elää meidän keskellämme tänäkin päivänä. Kaikki kiitos ja kunnia Herra sinulle. Olkaa siunatut Jeesuksen ihanassa nimessä. Amen.